Mä olen Paavo Sissokselta ja tänään kurkataan Marlini X7 ja siitä varmintti-versio. Elikkä pyssyjä löytyy useammassa eri kaliberissa 222, 222 50, 308 ja 3006. Otetaan kamera hiukka lähemmäs ja katsotaan lähemmin. Elikkä katsotaan pyssyjen ominaisuuksia hiukka perästä etupäähän päin. Elikkä ihan ensimmäisenä perälevy. Se on Marlinin oma softekki. Ihan asiallinen, suhteellisen pehmeä, varmasti vähentää rekyylituntemusta. Tukki, oikeastaan aika tavallinen, synteettinen musta tukki. Perä ei ole täytetty vahdolla, eli hiukka voi tulla soimista, jos johonkin puun kylkiin koloon. Sitten hypätään eteenpäin. Liipasin. Se on Marlinin oma Profire säädettävä liipasi. Sen saa säädettyä aina 1,1 kilon laukaisuvastukseen asti. Eli siitä saa kyllä tosi herkän halutessaan. Liipasimesta löytyy myöskin liipasi varmisti, eli jos liipasimme reunasta nyppää, niin se ei lähde mihinkään. Siitä täytyy ottaa ihan kunnolla kiinni. Sitten katsotaan, varmisti löytyy tästä. Siitä ei mitään sen kummempaa, ihan tavallinen. Vireen ilmasin lukon takaa, se on hyvä olla olemassa. Sitten itse lukko, uritettu, kirkas. Sanotaan, että suhteellisen liukkaasti kulkee. Ei välttämättä markkinoiden liukkain, mutta ei missään nimessä mikään huono. Viiverkisko löytyy kaikista pyssyistä päällä. Siihen saa viiver- tai Picatinnin jalkoja. Varmasti löytyy joka kiikari, joka punapisteeseen jalkaa. Raskas piippusessa. Piippu on nimensä mukaisesti todella raskas. Piipun päästä halkasia muistaakseni 21 milliä. Lukkorungon päästä huomattavasti vielä paksumpi. Eli puhutaan oikeasti raskaasta piipusta. Kaikki piiput on nappirihlattu. Pitäisi olla, ainakin valmistajan puheitten mukaan, tosi tarkkoja. Se nähdään hetken päästä. Ja kruunaus sitten piipun päässä. Se on tehty näissä hyvin, eli se on hiukka ratapyssytyylinen, eli hyvinkin runsas. Sitten perusmalli, eli tää ei ole varmint. Oikeastaan ainoa ero pyssyjen välillä on piippu. Varminttimallissa raskas ja 26-tuumainen. Perusmallissa kevyt 22-tuumainen, nappirihlattu sekin. Joo, elikkä ollaan katsottu tärkeimmät pyssyistä. Tarkaksi väitettiin, lähdetään koittamaan mikä on totuus. Tultiin tässä Raumalla radalla käymään. Tarkoitus olisi koittaa, saadaanko minkäänlaista kasaa aikaa. Kiikariksi lyötiin päälle Nikko Stirlingin 3-12 5-6. Paukkuna sakon 8 grammasta rangee. Tuossa kaupalla unohtui mainita, eli pyssyssä ei ole irtolipasta, vaan täällä on kiinteä 4 patruunan makasiini. Eli kapasiteettia 1+4. Mutta ei siitä sen enempää, ruvetaan ampumaan ja katsotaan osutaanko me mihinkään. Joo, tultiin radalta. Marlinista otettiin ensi savut niin sanotusti. Kokemuksena ampua, helkkari mukava, perälevy toimi varmasti, rekyyliä vähensi. Laukaisu oikein asiallinen. Ei oikeastaan mitään negatiivista sanottavaa. Vähän reilun tuuman kasakin pystyin ampumaan. Hyvällä patruunalla, tuella, optimiolosuhteissa, ennen kaikkea hyvällä ampujalla, niin varmaan kasa lähes puolitettavissa. Sanoisin, että ensi pyssyksi tosi erinomainen valinta olisi kelle vaan hiukka kokeneemmallekin harrastajalle, niin ei mitään vikaa. Hyvä käyttöpyssy.